Me ollaan roolipelaajia ja me mennään sitä roolipeliä. Tässä on niinku tarkoitus, että saa olla sellainen kuin haluaa tai on niinku aina halunnut olla ja voi tehdä sitä mitä haluaa. Joo, tässä on joukkueita tässä. Me ollaan 2 viikkoa mennyt, tässä on sininen joukkue, joka on niinku hyvä ja sitten punainen on paha. Mä oon kuullut, että sä oot tässä leikissä Noita Nokinenä. Joo, tai siis silloin kun me aloitettiin pari viikkoa sitten, mä olin Noita Nokinenä. Nyt mä oon Noita Echina Force, koska se niinku enemmän kuvastaa sitä niinku keskiaikaa ja niitä niinku voimia, joita mussa niinku on. Monet meistä on tosi syvälläkin tässä, esimerkiksi toi niinku vesihiisin. Niin että tää on niinku kaikki, mä dikkaan tästä hommasta. Hei hiisi. Minkälaista ääntä hiisi pitää? Sä oot porukan nuori leikkiä. Vai onko tää leikkiä? No ei tää silleen niinku leikkiä. Me eletään näitä henkilöitä. Esimerkiksi tää mun henkilö, mestaaja, mestari Hornimaisa on tullut niinku Stonehengen mestaaja legendasta, johon mä oon yhdistänyt sitten keskiaikaista kulttia ja mystiikkaa. Mitä sä haluat tältä? Ja vaikka mä synkkien asioiden parissa niinku toimin tällä mestaajalla, tää on niinku musta, niinku tää väri on musta, tää on musta henkilö, mutta tää silti niinku tää taistelee sitä mustaa vastaan myös ja niinku tää on loppujen lopuksi aika iloinen henkilö ja eiks kukaan vois tulla nyt mestauttaa itseensä, kun tänään ei oo vielä kukaan käynyt? Mä oon ihan turhaan panttina seisonut täällä koko päivä. Miksi susta tuli kääppi? Minkälaisia kääppiöt on? Kääpiöt on... Ne on rikkaita, ne on paljon jalokiviä ja sen on töissä louhoksilla ja kaivoksilla, ne on aika vihaisia. Onko sillä oma kieli? Joo, kääpiöillä on oma kieli. Puhuu omaa kieltä. Viittikö sä puhua? Voi mennä. Se on niinku vähän ruotsia tosta saamea. Siinä on... Mikä sko... Mikä kalainen tässä rai on kunkoro. Onko toi rooli jäänyt millään tavalla päälle sulle? No ei sillä lailla voi sanoa, että se päälle olisi jäänyt. Painka! Näistä! Einska! Kale! Mä saan sua kiinni millään! No, mä pidän niinku Divarissa semmosia niinku fantasiasarjakuvia kaupan. Mun mielestä ne on niinku hyviä verrattuna johonkin Aquaman, se on ihan surkea. Kun mä ajattelin itse niinku ritariksi alkaa, mutta ne tarvii niinku hyvän näköisen kundin siihen. Mä ajattelin, että mä tuun siihen, ritari on kuitenkin niinku hyvä, se tuhoaa pahaa ja pelastaa gimmoja. Tässä on sellainen jännittävä tilanne, että toi meidän sinisten joukkue Hiisi on jäänyt punaisten ton velhoon mestaajan vangiksi ja se aikoo nyt mestata sen. Tai mestaa. Ei! Jätkä löi oikeesti! No, sori, mutta... Kiitos, että on vetänyt sua niskaan, kun sä et tajua kuinka painava. Kato, kun tää lähtee näin korkealta, niin mä sain just käännettyä. Juman kautta, hei jätkä, ihan oikeesti me on sovittu, että täällä pelleillään, mutta ei lyödä selkään. Jätkä vetää miakalla selkään mua. Me ollaan alusta lähtien sovittu, että mä saan mestata, koska se on mun hommani. Mene tuohon itse, niin mä vedän sua kylkeen täällä miakalla. Ei siitä oo sovittu. Sä oot hiisi ja sä... Ai saamari! Ritarin kanssa.